Nyt ollaan sellaisessa paikassa kuin Kapkitoni. Tää on Elloritista tommonen about 50 kilsaa. Ja täälläkin on paljon urheilijoita harjoittelee ja asustelee. Tosi mäkinen paikka ja korkeut on varmaan, mitä mä nyt sanoisin, 2400 ainakin, että tää on niinku Tsep-kori on 2600 ja siitä noustiin tommoseen 2800, mutta sitten se tie laski hiukan alemmas, että varmaan ollaan 2,5 korvilla. Ei tullut nyt korkeusmittarin mukaan, että olisi tarkkaan nähnyt.